minä viikinki. Minä menen tappamaan kaikki. Joo vittu homo, sä et mitään mua nähnyt. Mikä? Missä välissä sä oot sinne tullut? Mä en kuulu mitään ilmoitusta. Mä olin menossa peuraa hakkaamaan, mutta se juoksi. Ei Jessica tulos. En mä tiedä, se ei vastannut mitään. Ja. Täällä on sopivasti tulos aamu. Kuka tänne on tehnyt tämmöisen ladon tähän jorpakolle? Se on laituri. Niin, mutta kuka tänne on tehnyt? No minä. Täällä on joku paat. Rähti. Mut mä en saa tätä liikkumaan. Mun pitää tarttua siellä satana vitun paskaa siellä melaa perässä. Mä oon pitänyt vaan kiinni tosta. Joo, no nyt lähetään menee. Perkele. Tää oli kyllä silleen, että mä en tätä vaan osannut. Ehkä mä venttaan sua. Ootko se sinä siellä jo? Ei, toi ei oo sinä. Tuo on joku, joka saa turpaan. Koska sä tulet, mä haluan lähteä seikkailemaan Boltenilla. Lähden kohta seilaamaan yksin 7 merelle. Ei siellä muutakaan maha kuin 2 saatana siellä räftiin. Niin, tää vaan returnaa se vitun korkeuden. Mä haluan tietää. Jee. Onko täällä paatilla sit joku kestävyys? Oh? Onko silleen, että sä et pysty, jos sä tiparat veteen, niin nousta enää tuohon lautalle? Vähän pystyt. Pitää sieltä peräpäässä nousta. No se selittääkin sit. Ai täällä tällaiset tikkaat. Mä voisin pakittaa tän takaa. Pakittaa. No jotenkin kääntää. Hemmettekin meni saatana. Ole läpi. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. Pitääkö tuossa oikeasti olla laituri? Ei oo pakko olla laituria, mutta se helpottaa. Mitä se helpottaa? Elämää. Huono laituri, kun mä en saa tätä parkkeerattua siihen. Papittu, ota. Saatana. No, On siinä merikapteeni, jonka kanssa pitää lähteä seikkailemaan, mutta vittu mun taas kuolla. Risti. Eikä oltais. Mä parkkeerasin tän nyt jotenkin. Mitä sä huidat mun persettä? Mennään sut liekkeihin. Ei! Tiedätkö mikä tää on? No mikä? Tämä on levy. Miksi siinä on semmonen? Mä treenaan tässä hyppyä. Mutta toi näyttää tyhmältä. No kato kuinka korkealle mä hyppään. Niin, mut kato. Oota, mä otan nää itemit pois. Näytti just tältä. No mä sen tiedä. Mutta mä vähän hyppään korkeammalla kuin sä. No sit hyppäät vielä. Osaaks käyttää ovia? Mä yritin laittaa sen kiinni, että et sä pääse, mutta vähän pieleen meni. Ai vähän. Noniin, seikkailuun! Täh? Tässä saattaa olla yksi pieni ongelma. Missä räfti on? Siis mä parkkeerasin sen tähän rantaan, kivellua. Tähän näin ajoin sen. Nyt sitä ei näy missään. Tässä oli vaan lautapaloja tossa noin. Nää oli jäänyt. Mä en tiedä. Mut miten se vittu tosta karilta lähti pois, kun se tuolla vaan kellu? Tää on vissiin se sun Boltenissa. Ei sitä ainakaan täällä muuallakaan näy. Kaikki pitää saatana tähän. Mitä tehdä? No vittu uusi vene, kun sä rikoit ensimmäisen. No mä parkkeerasin sen siihen. No mä markkeerasin sen vaan siihen vähän kolihit sitä tuohon maahan. Ajattelin, että se kestää tuossa maassa rynkytystä. No siihen se jäi. Siihen se jäi. Meinaatko sä niinku, että se tuhoutui tossa, kun mä Kyllä. Sori, ehkä mä lähdin siitä. Eiks kuulu mitään ääntä? No en. Ei sit lähtenyt Kun ääntä. siinä tulee vesi nostaa sen ylös ja laskee alas, niin silloin se saa damagea aina ja sitten se hajoaa loppujen lopuksi. Mut puumpalat oli sentään samassa paikkaa. Onneksi. Let's go. Ajattelin, että tää on niinku Karille heti. En. Oi vittu. Vittu Viljami. Vittu Make. Ei mä ajata millekään vitun Karille. No susta tiiä. Minä osaan ajaa. Juu. Mä huomaan. Muropaketissa sait veneilykortin. Ei. Niin tässä sait Kato tähän, kato mitä korttia tarvitaan. Kato, vittu peura. Oi. Melkein. Vittu mä en näe mitään, kun verho tulee tielle. Mikä verho? No poiks purjeeks kutsua? Miksi sitä enempää käänny sinne? Se on tuulen suuntaan tuo meidän purje, idiootti. Mä näytän. Voiko sitä ohjailla? Näin. Oho, mulla on tuumi. Noin. Ensin pistetään soutu jälleen, että saadaan käännettyä tämä. Aivan. Tuo oli väärin suuntaan jo. Kääntyykö tää vitun tolppakin? Kääntyy. Kääntyy vai Ota millä nyt. napilla? Jos halutaan boostia, niin pitää tehdä näin. Niin me käännetään tuonne. Näin. Mut se peura jäi nyt saamatta. Vittu kun sä heilut sillä ajaessa niin paljon. Näin. Sitten kun on käännetty tämä tarpeeksi tällä soutaen. Näin.
Oikealla näkyy, mistä tuuli puhaltaa, ja nyt kun lasketaan tämä näin, niin nyt sitten tulee tuulta purjeisiin. Ja sitä enemmän se on tuolla takana päin, sitä kovempaa mennään. Näin. Mihin meillä on tässä edes menossa? Mä tiedän, mä haluan kalastaa. No se pitää tehnyt onge. Millä? No mä tiedän vielä, milloin se saa. Jesse sanoi, että se pitää käydä ostaa jostain. No niin. Joten mennään shoppaamaan. Onko meillä rahaa? No otitko yhtään mukaan? En. Nyt Ocean. ollaan Ocean. Vittu, tuli jännät musiikit. Ja me törmätään tietenkin johonkin serpenttiin. Mikä vittu täällä. tuolla ui? Missä? Mitä helvettiä? Noni! Mä käännän. Tultiinko me vittu koralliin? No eihän täällä pitäisi olla koralliriuttaa. En mä tiedä, sä kuolet. Vittu kuoli! Onko noin nyt keskellä merta noin mun tavarat? Op. Mikä me siellä... paitsi että mä saatan ehkä saada ne mukaan, oota. Pare ois. Katsotaan, jos mä saisin ne tosta. No niin, noi saatana kalat, jotka teki myrkkyä. Kyllä semmoinen fiilis, että saako tonne leveyksille mennä edes sellaisella potskilla. Ja joo, pitäis olla vähän parempi potski, hei by the way. No, ilmeisesti. Niin, tänne nyt jäi sulta pari mustikkaa, mä tuon nyt takaisin. Tuulta purjeisiin, Joni täällä seilaili. Niin kun täällä on vittu yön. Aja peuran päältä. Menikö lihoiksi? Ei se ui karkuun. Hajosko se saatana lautta? Nyt se kuoli. Joo, tällä räppillä on vittumainen mennä mihinkään, sen takia olisi kivempi saada parempi laiva. Se on hyvä. No niin, sinä olet tullut takaisin. Toivottavasti pysähtyy tuohon. Tuo on sun, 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 tuo on sun. Onneksi sulla ei ollut paljon tavaraa messissä. Ai eipä. Mietikömähän sulla jotain, mitä mulla oli. En mä tiedä. Whatever. Niitä saa aina uusia. Saatana, kun voi kestää. No kun mä mietin, mihin mä mun raat lihat laitan. Näin jotain vitu unta Potskenista. Sä hakannut täältä päältä näitä. En mä sinne Hunajia. päässyt. Kun sä hyppäät jo Reenaa. vähän korkeammalle kuin minä. Reenaa, hyppää perkele. Mä menen reenaamaan. Tyn, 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 tyn. Hyi saatana, joku tuijottaa siinä heti takana kun tuloo. Mitä sä nyt hakkaat? Et uskalla pistää triantyyppinä päälle. No Nössö. ettekö sanoa, että älä laita sitä, muuten Joni tappaa sut. Ei vittu. Mä arvasin, että on mennyt paljastaa se, ettei sua voi edes kusettaa. Joo, mä menen sen vahingossa kerran laittaa päälle. Ei, Bobby level 18, jee! I'm the master archer, jee! Tää ampuu metri päästä Mikä kohteen. vitu siniset vaatteet sulla? Rolli. Miksi mulla on ruskeet? Sä oot käyttänyt No, nyt rollinnahat, mitä mä Jessikan kanssa hakaat. Mä oon kuulla grindasin itselleni ihan tarpeeksi trollinahkoja kans kuule. Mut sitten joo, mulla on enää yksi trollinahka jäljellä siitä, mitä oli tuolla. Perkele. Mennään hakee trollinnahkoja. Vittu, mitähän mä sitten silloin hain itselleni saatana ja... Kun toi meidän seilaaminen meni vähän vituiksi. Mitäs muutakaan mä oon saatana tehnyt perkele, kun hommannut trollinahkoja itselleni. Itsellesi. Ja perkele, Kaikki on minä yhteistä. en minä löytänyt trolleja niin paljon, että teillekin olisi riittänyt niitä nahkoja. Mutta kaikki on yhteistä. Kommunismi. Kommunismi? Niin, Aha. vai mitä kommunismia? Eikö se ole sitten päinvastaista? Ei, kun kommunismihan on sitä, että kaikki on yhteistä ja kaikki on samanarvoisia ja kaikilla olisi yhtä paljon kaikkea. Ai jaa, minä en olisi tiedä, mua kiinnostaa. Kiina ja Venäjähän on kommunistisia maita.